10 kiloa lähellä. Mitä tapahtuu? Aivan hirvittävä haukikin, aivan hulluis. Itellä pitää vaan koukkua. Kauanko tässä ollaan väsytelty jo? 10 minuuttia ainakin. On. Yksi havainto on kalasta. Se oli kyllä hirveän iso. Aivan, ei mahu avannosta. Melkein se tuli jo. Melkein. Ei se ihmettä se taistelee. Onkohan 10 kiloa lähellä? Tässä on Pekka. On. Se oli ihan koukkaus Ollilla. Olihan se koukku. Oli vähän huonosti se pää tuossa. Oli. Tässä on ihan leualta jostakin. Ei tule kättä uskaltais näyttää. No ei saatana, ainakaan paljasta kättä. Hempuli vähän tämä koukku. Otettiin tuo siimola kiinni missä se Mitä? lähtee. Kun se äsken se siimo oli minun ympäri. Nyt tulee aika hyvin. Siellä näkyy. Tuossa. Hemmetti. Ei tule totta. Tuossa. Tuossa. Oho! Hemmetti! Oho! 8 kiloinen. Oli 10 kiloa. Hyvä. Vaan aika. Onneksi olkoon. Ai, käsi jääty tossa. Ui minkä näköinen. Huhhuh. Oli hyvä väsyttely. Oli kerta kaikkiaan. Oi hemmet, on painava kala. Hyvä pilkkikala. Oho. Mitä sä sanot niistä hauista tänne? No niin, että... Ei mielellään. Kauhea porsas. Mitään. Tuossa. Tuossa. Oho.